Karjalan kansallisen teatterin Nora voitti Grand Prix-palkinnon Joškarolassa pidetyssä Maijatul-festivaalissa. Teatterin pääohjaaja Vyacheslav Poliakov sai parhaan miessivuroolin palkinnon. Kyseessä on 15 suomalais-sugrilaisten kansojen teattereiden festivaali, joka pidettiin Marielin tasavallassa 24.–31. toukokuuta. Katsojat ottivat vastaan nuora esityksen hyvin lämpimästi. Festivaalin lautakunta myös arvioi sitä korkeaksi. 9 kilpailijateatterista parhaaksi tuli juuri Karjalan kansallinen teatteri. Vyacheslav Poliakov sai parhaan miessivuroolin palkinnon. Noran pohjannut norjalainen näytelmäkirjailija Henrik Ibsenin Nukke koti -näytelmään vuodelta 1879. Sen ohjasi Pietarissa asuva ja toimiva puolalainen ohjaaja Andrzej Bubin. Nora-näytelmä oli esitetty yleisölle suomen kielellä teatterin 90-vuotispäivän merkeissä lokakuussa 2022, ja siitä lähtien se on ollut pinnalla. Näin tämän vuoden Äänisen naamiossa se sai muutaman voiton. Tässä kesäkuussa odotetaan yleisvenäläisen kultanaamionäytelmäkilpailun tuloksia. Sinne Nora on ehdotettu eri sarjoissa.